8. päivä syntyneet ovat syvällisiä, intuitiivisia, viisaita ihmisiä, joilla on luonnollinen kyky ymmärtää elämää syvällisesti. He tarvitsevat paljon omaa aikaa ja voivat ajoittain vetäytyä omin ajatuksensa. Kuitenkin heidän elämänsä saa suuremman merkityksen sitten vasta, kun he jakavat viisauttaan ja kokemuksia muiden kanssa. Heidän tärkein haasteensa ja isoin löytää tasapainoa yksinolon ja sosiaalisen vuorovaikutuksen välillä. Ja jos he sulkeutuvat liikaa, se voi johtaa eristäytymiseen ja negatiivisiin ajatuskierteisiin. Toisaalta, kun he oppivat avaamaan itsensä ja jakamaan tietoa muille, heistä tulee todellisia viisauden ja henkisen kasvun tiennäyttäjiä.